Kuulemme Heimo Pitkäsen toimittaman ohjelman opettajan ammatista eläkkeelle. Syntynyt 60-vuotias Irja Eerola. Kuinka monta vuotta olette ollut opettajana? Olen ollut opettajana 35 vuotta. Samalla koululla Kolarin kunnan Vaattojärvellä. Minkä ikäisenä valmistuit opettajaksi? Olin 24-vuotias valmistuttuani. Mitä kouluja olette käynyt ja missä ja monta vuotta? No kansakoulun ja keskikoulun Kittilässä ja sitten Raahen seminaarin. Mikä oli päätekijä siihen, että opettajan ammatti alkoi teitä aikoinaan kiinnostaa? Olin lapsiparvessa vanhin ja opetin aina pikkusiskoja ja naapurin lapsia. Ja olin opettaja. Mitä olette harrastanut nuoruudessanne? Harrastuksena on ollut aina isona siskona oleminen ja nuorempain kasvattaminen ja opettaminen. Ja samalla käsityö ja ahkera läksyjen luku. No entäpä nykyään ja tulevina eläkepäivinä? No nykyään on koulutyöt. Päällimmäisenä aamusta iltaan ja sitten kun eläkepäivät tulevat, niin koulun kirjat pistää kiinni ja jätän kaikki koulutavarat sinne ja alan miettiä, että miten aika kuluu. Jos vain jälkiviisautta tuon esille ja kysyn, olisiko joku muu ammatti ollut teille parempi? No toinen ammatti oli jo hyvin läheinen minulle, lehmät. Karjakon ammatti. Joo. Mutta lankesin lapsena käteeni eikä pystynyt lypsämään kunnolla. Ja äiti katsoi paremmaksi, että panna minut oppikouluun ja opettajatyö oli sitten ensimmäisenä yrityksenä ja siitä tuli elämäntyö. No mainitkaa opettajana olonne negatiivisia asioita. Opettajan työpäivä on pitkä, aamusta iltaan. No ei varjoja ilman valoa. Entäpä valoisat puolet? No hyvä kesäloma on ja sitten itsenäinen työskentely. Saa tehdä työt sillä tavalla kuin itse haluaa. Kumpi on teille mieluisampaa seutua? Nykyinen asuinseutunne Kolarin Vaattojärvi vai tämä lapsuuskotiseutunne Kittilän Kiistala? Tietysti mieluisampaa seutua on kotikylä, Kittilän Kiistala. Kertokaappa jokin mukava elämäsi varrella tapahtunut erityisen mieleenpainunut asia ja jokin yllätys lisäksi. Sitä on vaikea sanoa. Mikä semmoinen olisi? Yllätys oli erään kerran nuorena opettajana. Joutunut siihen Vaattojärven koululle ajoissa ja sitten oli murhe, että miten siellä kun lapset välisevät ja eikö ole opettajaa siellä ja aika joutuu. Ja niin sitten pääsin koulun luokan oven taakse ja kuuntelen. Sieltä kuuluu niin kaunista soittoa ja luokka laulaa suun täydeltä. Totuuden henki, johda sinä meitä. Ja soittajana oli yksi minun oppilastani. Kuuntelin oven takana ja itkin, että kun väärin luulin niiden olevan siellä. Opettaja Irja Eerola, olette opettanut pääasiassa 3. ja 4. luokkaa koko opettajana olon ajan. Onko ollut tapana ottaa opettajan rooli oppilaita opetettaessa vai onko olemassa sellaista niin sanottua opettajan roolia, eli olisiko se kuvittelua ja tekeekö työmestarin?
Opettajan rooli on semmoinen kaverirooli lapsille, että se on siellä lasten joukossa yhteisten asiain parissa. Tietenkin vaatijana, mutta samalla myöskin kasvattajana ja kaverina. Ja kaikki lapset koulussa on yhtä läheisiä. Pääsette opettajan virasta tämän kevätlukukauden päätyttyä. Milloin tulette olemaan eläkkeellä? Eläke alkaa elokuun ensimmäinen päivä. Siirrytään nyt ajassa taaksepäin. Miten yleensä opettajana valmistuitte oppitunneille? Onko pitänyt joskus olla kovana oppilaille ja kertokaapa yleensä oppitunneista jotakin? Kyllä uusi asia varten tarvitsee valmistua, mutta monta kertaa sinne menee kyllä ihan varmaan omilla tiedoillansa. Ja tunnista tulee sen mukaan, että miten keskustelu luistaa ja mitä asia esille tulee. No, onko täytyy... Ei ole määrättyä kaavaa, että niin pitää tehdä justiin. No, onko täytynyt olla kovana? Entä kuri siis? On tarvittu olla kovanakin välistä. Mitä haluaisit sanoa ohjeeksi niille, jotka opettajaksi ovat aikomassa? Siinä on kyllä sanomista vaikeaa. Rakastaa ja kunnioittaa lapsia ja ajatella, että lapsilla on tulevaisuus edessä. Eikä ajatella sitä, että sille ei väliä, jos se nelosen saapi, sille ei väliä, jos se käyttäytymisnumero on kovin huono ja niin poispäin. Vaan että aina muistaa se, että lasta pitäisi auttaa eteenpäin, kannustaa ja tukea rohkaissa. No, suoraan kysymykseen suora vastaus. Onko mukavaa päästä pois opettajan ammatista? Vai onko ikävä? Kyllä siinä on jo monta kyyneltä kerinyt tämän talven aikana. Tulla ajatellessa, että tämä on nyt viimeinen työ ja tämä on nyt viimeinen teko. Ja jonkun ajan kuluttua sitten viimeisen kerran lupsauttaa oven kiinni ja ajattelee, että enää minulla ei ole asiaa. No. Ei se vaivaton teko ole. Toivotan teille sydämellisesti kauniita eläkepäiviä ja menestystä kaikessa toimessa. Haastattelin 60-vuotiasta Irja Eerolaa pitkäperjantaina 1. päivänä huhtikuuta 1983.